Väijytysvieras. Mikä se semmonen on? No se on semmonen, minkä yritin äsken unohtaa. Joku on jossakin valmistellut pitkään jonkinnäköistä oikeudenkäyntiä minua vastaan. Mitä siitä seuraa, niin toivon mukaan viihdettä ja no, te näette. Hyvät naiset ja herrat, yllätysvieras. Terve. Terve Jari. No miltä tuntuu? Nyt kun näin sinut, aika pitkästä aikaa tuli semmoinen olo. Alkoi pelottaa. Joo, alkoi pelottaa. Voi. Ja aika pitkästä aikaa tuli semmoinen olo, että en välttämättä pärjää verbaalisesti. Se on harvinainen kokemus. No siis mut on oikeastaan kutsuttu tänne kiusaamaan sua. Ja se voisi olla ehkä hyvä ajatus aloittaa siitä, että niin lämpimät onnittelut tästä ohjelmasta. Sä saat vieraat täällä ja itsesi puhumaan aivan mitä tahansa. Ja pääosin se johtuu tietysti siitä, että tätä ei kukaan katso, tätä ohjelmaa. Täällä on 100 000 katsojaa. Niin, eikö 100 000 katsojaa kuitenkin, siis sehän on Lahden kokoinen joukko väkeä. Ajattelin, koko siis Lahti tuijottaa meitä. Niin aivan, jos sun ajatusta pikkusen hieman muotoilee, niin olisiko se niin, että vain kusipäät katsovat Sarasvuotoa? Tai se voi olla niin, että se terve osa on jäänyt sinne ja muut on löytänyt jotain itselleen sopivampaa. Voi sekin olla, mutta niin siis semmoinen ajatus, että kun siis sähän oot myyntireiska. Siis sä osaat myydä kaikenlaista tavaraa. Siis ihmisille sellaista, mitä heillä jo on tai jota he eivät tarvitse. Ja tämä ei ole millään tavalla moite. Sehän on hieno taito. Mitä varten sä et ole saanut myytyä tätä ohjelmaa suomalaisille katsojille? Niin kuin tämä on 4. kerta ja niin kuin hyvin tiedät, niin talkshowhan sitä ei tehdä yleisölle, vaan yleisö löytää sen aikanaan. Moitit sä äsken tätä kanavaa? Ei, vaan siis mä ajattelin, että sinä moitit sitä. Että älä nyt. Eikö sä kanna vastuuta tästä ohjelmasta? Tietenkin kannan. Täyden poliittisen vastuun, eli jäät paikalle. Niin. Mutta niin siis se sun julkisessa toiminnassa, niin mä oon kiinnittänyt huomiota siihen, että jos ihan näin tyynesti sanotaan, siis sä oot rikas, kuuluisa, laiha. Ja niin, mutta sinäkin nykyisin. En ole kaukana. Mutta niin, ja sitten kaiken lisäksi naimisissa hiihtokuningattaren kanssa. Ja kaiken tämän jälkeen sulla on otsaa kerjätä Suomen kansan rakkautta. Ymmärräthän se, että kaikki nämä asiat, siis rikkaus, kuuluisuus, laihuus ja lumikuningatar, niin nämä kaikki on pitkiä miinuksia. Niin. Siis siihen, että Suomen kansa rakastaisi sinua. Ton asian mä oikeasti tunnustan, että mähän kerjään sitä rakkautta. Niin. Sen takia mä palasin. Niin, aivan. Eikä ole tietenkään helppo aloittaa sillä ajatuksella, että tästäkään ei tullut helppoa voittoa, mutta kaikkihan me rukoillaan helppoa voittoa. Niin, mutta kun ajatellaan asiaa sillä tavalla, että ihmisethän sanovat mielellään, että he mielellään haluaisivat lottovoiton tai paljon rahaa. Oikeasti he eivät halua rahaa, he haluavat vapautta. Tai arvostusta, niin, siis tai turvallisuutta. Sinullahan on jo vapaus. Mitä ihmettä, miksi ihmisessä kerjäät tältä kummalliselta kansalta rakkautta? Sä ehkä saavuttaisit sen paremmin, jos sä kiusaisit sitä. Miksi et sä vois alkaa siihen, johon sulla on selvästi lahjoja, että sä olisit ylimielinen rikas öykkäri? Pysy tiedätkö, siinä. Toi ei ole kauhean kaukana minusta edes tällä hetkellä. Mutta kun mulla on tämmöinen unelma, että sais ihmisenä vähän kasvaa ennen kuin maa taas kutsuu. Ja mä ajattelin näin, että mulla on ollut semmoinen elämänvaihe, jossa mä ihmisten alhaisia viettejä kutittelemalla saan suosiolta. Josko olisi niin, että soittamalla tätä ihmisten vähän ylevöittävämpää kannelta saisi myös suosiota. Mutta ei se välttämättä ole niin, koska kyllä kun mä seuraan tätä palautetta, nehän kerjää tällaista aggressiota, vihaa, suolenpätkiä, alhaisuutta. Olisiko mitään siinä? Mä oon kuullut, että sun kanava on ehkä pikkusen toivonut sitä, että se olisi pikkusen hauskempi tässä. Siis sen takia sä oot siinä ja Hotakan ollut siinä. Ja... Ai minä olen tämä ohjelma hauska numero. Minä luulin, että minä olen se pappi, joka tulee puhumaan totta tänne. Hyvä pappi tietää, että siellä missä ei ole naurua, siellä ei ole armo saanut aloittaa työtään. Totta ihmeessä hauska voi olla myöskin se pappi.
mä en ole välttämättä hauska, mutta se riittää, että mä oon huvittava. Niin, kun siis mun lähtökohta tähän ajatukseen on tietysti se, että menestys, kaikenlainen menestys on harvinaista ja poikkeussäännöstä. Se, mikä ihmisiä yhdistää, on häpeä, pettymykset, epäonnistumiset. Miksi Suomen kansa rakastaa taiteilijoita, jotka ryyppäävät kovasti, sen jälkeen raitistuvat ja koko ajan kansa toivoo, että voi että kumpa se vielä ryssis kerran. Näin on. Tämä on se ainoastaan sen vuoksi, koska se yhdistää meitä. Mutta jos tämmöisen helpotuksen hetken voi kansalle suoda, niin eikö se ole hyvän tekemistä? Ehkä se on. Minä olen aina pitänyt siitä, se oli hyvin opettavainen kokemus, jonka laitoin tänä syksynä ilmestyneeseen esikoinen romaaniin, jota missään tapauksessa en tullut tänne mainostamaan. Sehän on hauska ja koskettava ja erittäin halpa vielä kaiken lisäksi, mutta siinä on ihan oikeasti sattunut kohta. Kun mä nuorena poikana vietin valtaosan elämästäni vietin Rovaniemen kaupungin kirjastossa. Ja sitten kuulin, että Pentti Saarikoski on suuremmoinen runoilija ja vallankumouksellinen. Ja tämä oli suuri puoltolause. Ja isä sanoi myös, että koska hänellä on niin syvällisiä ajatuksia, hän joutuu valtaosan aikaa olemaan päissään. Ja sekin kuulosti oikein lupaavalta. Minä luin kaupungin kirjastossa, luin hänen runokokoelmansa Mitä tapahtuu todella. Ja näin meidän kesken sanottuna se on helvetin tikkusta ja vaikeaa, modernia runoutta. Mutta kun mä luin sitä avausrunoa, niin mä pääsin kuitenkin, että herran jestasta, minähän alan tajuta tätä. Tämä kertoo maailmankaikkeudesta hetkeä ennen sen syntymää. Että tämähän on upeeta. Mutta mä en osannut sitä, siihen runoon liittyy semmoinen numerokoodi. Mä en osannut sitä selvittää, että mitä se tarkoittaa tässä runon kokonaisuudessa. Mä palasin muutaman viikon päästä, luin sen runon uudelleen ja huomasin sitten, että hetkinen, tämähän ei olekaan tämän kokoelman avausruno, tämä on sisällysluettelo. Siksi siinä oli numerokoodi. Tämä kasvatti minua ihmisenä hyvin paljon. Ja tämä kasvattaa minua ihmisenä. Minä kiitän, että tulit tänne. Hyvät naiset ja herrat, Jari Tervo. Heidi Hautala. Mä en usko, että se Arctia Shipping oli se eron syy. Siitä katkon jälkeen.